Historiallinen päivä, 2. kesäkuuta 2019, kello on 3:05. Hienoa, että tulitte ja jaksoitte tulla paikalle. Olette tosiaan historiallisessa tilaisuudessa. Tämä koulu puretaan, tilalle tulee jotain uutta. Annetaan kaupunginjohtaja Kirsi Ronnon kertoa meille vähän, miksi näin ja mitä on tulossa. Oikein hyvää aurinkoista iltapäivää. Varmaan monella täällä on muistoja, hyviä muistoja. Voi olla tietysti nämä jälkiistuntomuistot ei ole niin hyviä, mutta että koulu, Lapilan koulu, joka on rakennettu 70-luvulla, on palvellut hyvin. Koulussa ei siis ole mitään sisäilmaongelmia. Moni on luullut niin, että me puramme sen takia, mutta ei. Ei tosiaan, vaan tähän tulee, mä oikein kirjoitin ylös, mikä meillä on mottona, eli Keravan monitoimitalo, joka on tämän alueen elävä keskus. Eli me saamme tähän Keravanjoen yhtenäiskoulun ja todellakin yhtenäiskoulun. Jos me mietimme tällä hetkellä, mä oon Keravan yhtenäiskoulu on jaettu kahteen. On tämä Lapilan piste, on Jaakkolan piste, niin eihän se yhtenäiskoulu on, kun kahdessa eri rakennuksessa ollaan. Niin nyt me saamme sitten aidosti yhtenäiskoulun, jonka pitäisi valmistua elokuussa 2021. Tämä koulu, mikä tähän tulee, eli monitoimitalo, niin siinä on todella melkein 1000 oppilasta sitten, kun saamme sen valmiiksi. Mutta siinä on paljon muutakin. Siellä on iso keittiö. Iso tämmöinen keskuskeittiö, eli täältä viedään yli 2000 ruoka-annostakin sen jälkeen muualle Keravalle, eli saamme monipuolisen hyvän keittiön tänne. Sitten tänne tulee myös nuorisopuolelle tiloja. Yhdessä siis voimme käyttää näitä ja kaikkea sitä, mitä yhdessä olemme ideoineet, olemme ottaneet tässä suunnittelussa huomioon. Koulussa mahdollisimman vähän kemikaaleja, eli me panostamme siihen, että hyvin kemikaaliton koulu. Me olemme panostaneet siihen, että siihen tulee materiaalina todella paljon puuta. Olemme myös panostaneet estetiikkaan, eli jos me ajatellaan, niin se on yksi helmi tässä alueelta, kun ajetaan ohi, se myös näyttää todella hyvältä. Eli me saamme siis mahtavan hyvän koulun. Eli paljon mukavaa on tulossa, ja mä toivon, että te todennäköisesti olette kaikki tämän Lapilan alueen asukkaita, niin tulette käyttämään tätä olohuoneena sit sitä uutta mahtavaa monitoimitaloa, joka tähän alueelle saadaan. Nyt annetaan Kirsin näyttää voimansa niin sanotusti, että mennään tonne, älkää nyt ihan lähelle meille, koska se lekaa noin metrin. Flames rising up to the sky, burning all the air.